Se vaikea asia. Minä ymmärrän, millen joukkuun tuli toinen maa. Kuka asuu Suomessa, kaikki on suomalaisia. Thank you.
Mä oon nuori kaveri, niin kannata ottaa vaan. Mä laskin sen parraa, että se on 8 aikaa, mä katson vanhusta aikaa väsyttää. Mä niin edelleen. Sinun vaikka laitetaan kerran hautaan. Pelasin loppuun. Thank you.
siihen on koko ribban uppdana. Mä tein ehkä tilata vihreä. Thank you.